Hola todos. Olin tuossa Espanjassa pyörähtämässä pari viikkoa, sille lomailin ja vaikka kuvasta ehkä näkyy, että rusketus ei tarttunut sillä reissulla, mutta jotain muuta tarttu matkaan, nimittäin rantaroleksi. Oltiin syömässä siinä rantakadulla ja siellä sitten semmonen herrasmies, joka kaupittelee kaikkea krääsää, niin sillä sattui olemaan Rolex Submariner hulkki. Ja se kiinnitti mun huomioon sen takia, että mulla on aito hulkki itselläni. En siis ole mikään kelloharrastaja tai tämmönen, mutta mun mielestä hulkki on niinku hienoin kello ikinä tehty. Niin mun on pitänyt semmonen itselleni ostaa. Niin tosissaan nyt kun samanlainen oli tämmöisenä niin sanottuna discount-versiona myynnissä, en malttanut vastustaa kiusausta, vaan maksoin huimat 50€ tästä rantaroleksista. Joten nyt tehdään tämmönen hauska pieni visailu, leikki, video teille, eli koitetaan arvata, kumpi näistä pöydällä näkyvistä Rolexeista on 50€ rantaroleksi ja kumpi on 20 000€ aito Submariner hulkki. Tosiaan tämä idea lähti siitä, että mä Snapchattiin ihan piruuttani laitoin kuvan näistä kahdesta kellosta vierekkäin ja pyysin snappiläisiä sitten veikkaamaan, että kumpi on aito ja kumpi on feikki. Ja ihan uskomaton määrä, siis tämän videon kuvaushetkellä 15 000 ääntä oli jaettu tähän kyselyyn. Eilen illalla siis postasin tämän kyselyn ja tulokset meni aivan 50-50, niin mä sit päätin, että tästä on kyllä pakko tehdä video. Tää on niin hauska juttu, mutta tosissaan Snapchat ei osannut sanoa suuntaan eikä toiseen. Molemmat sai yhtä paljon ääniä. Mites YouTube? Nyt on näytön paikka. Katsokaa näitä kahta kelloa tarkkaan. Pausettakaa video ja kommentoikaa tuohon alle, että kumpi näistä, oikeanpuoleinen vai vasemmanpuoleinen, on oikea Rolexi. Ja sen kun olette tehneet, niin sitten jatkamme tämän videon kanssa. Ja tosissaan semmoinen nopea disclaimeri tähän vielä, että mä en ole kelloharrastaja. Mä todennäköisesti en osaa näitä kaikkia hienoja termejä, mitä näihin kelloihin liittyy, että älkää please teurastako mua kommenttikentässä sitten sen takia, että mä käytän jotain vääriä termejä näistä. Mut joo, ei mitään, aletaan tutkailemaan, että mistä voisi johtua, että on niin vaikea erottaa 50€ rantaroleksi 20 000 aidosta subista. Ja tilannehan on tosissaan se, että jos te nyt vastasitte, että aito kello on tämä, niin onneksi olkoon, olette todella väärässä, koska tämä tässä on 50€ rantaroleksi. Ja tästä meiltä löytyy aito hulkkisubi. Ja täytyyhän se myöntää, että on nämä nyt loppuviimein niin kuin aika samannäköisiä, että jos ei niihin saa koskee ollenkaan, eikä ole kelloharrastaja, niin kyllä mä nyt ehkä ymmärrän silleen, että on olemassa riski siihen väärin ymmärrykseen. Katsotaan ensin, että mitä tässä on tehty hyvin silleen, että voi tuommoinen erehtyminen tapahtua, niin mun mielestä nämä värit on ihan kivoja. Tässä on vedetty vähän overkilli, että nämä on liian vihreitä nämä värit. Beseli on ihan selkeästi liian kirkkaan vihreä ja kellotaulussakin on jotain sävyeroa on kyllä, mutta niin kuin tekstit on ihan kivat, viisarit on ihan jees. Toki nuo fosforitäpät nyt on vähän karun näköisiä tuossa aitoon verrattuna. Ja sitten tietysti tämä deitti tässä, kun tämä suurennuslasi ei toimi, tai toimii tosi huonosti, se ei päivämäärää oikein suurenna, niin siitä sen kyllä huomaa eron sitten, kun vertaa tähän aitoon. Mutta muuten mun mielestä ihan hyvää duunia tehty. Toki toi on niinku kevyempi ja tuntuu ihan rimpulalta tähän verrattuna. Mutta sanotaan, että jos ei saisi käteen ottaa, niin hankalahan näitä nyt on lähteä toisistaan erottamaan. Että toki sitten niinku mun mielestä, no toihan nyt on ihan kaikista selkein, jos meillä tarkennus vaan toimii. Eli oikeassa rollissa on kaiverukset tuolla lasin sisäpuolella, siellä lukee, no
Nyt se alkaa heijastamaan. No joo, mutta siellä lukee Rolex ja tässähän ei luonnollisesti lue yhtikäs mitään tuolla. Ja sitten jos käännetään kellot ympäri, niin erot alkaa selkiytyä vielä lisää. Laitetaan tuon hetkeksi vielä toho. Elikkä kun otetaan ranneketta auki, niin aidossa rollessahan meillä on täällä kaiken maailman kaiverruksia. Ja tämä nyt on sitten tämä rantaroleksi, niin tämähän on ihan erinäköinen jo sitten tässä kohti. Ja tätä rannekkeen pituussäätöä ei ole ollenkaan tässä rantaroleksissa. Samaan tapaan kuin sitten tässä aidossa. No, mä nyt en jaksa sitä alkaa temppuille, se on mulle omaan käteen sopivaksi säädetty. Sitten on tietysti sen jälkeen, kun aletaan niin kuin oikeasti hiplaamaan näitä, että kun aletaan niin kuin ruuvailemaan, vetämään kelloa, se tuntuu aivan erilaiselta tämä oikea kuin mitä toi feikki. Samoin kellonajan säätö, päivämäärän säätö. Niin kuin. Ja varmasti jos sitten ottaa kellot auki, niin ilman muuta viimeistään siinä kohti asiantuntijat tietää kyllä, että kumpi on kumpi. Mutta kuitenkin niin kuin silleen olen yllättynyt, että tosi hankala se on sanoa, että kumpi on aito ja kumpi on feikki. Varsinkin jos ei ole kelloharrastaja. Niin mä nyt summaan tämän lyhkäisen videon tässä kohti jo. Elikkä jos et ole kelloharrastaja, etkä halua painaa ihan älyttömästi fyrkkaa kiinni kelloon ja haluat vaan, sanotaan näin, että flexata muille ihmisille internetissä esimerkiksi tai jossain klubilla impressaa tyttöjä, niin sitten kannattaa käydä Espanjasta hakea tuommoinen 50 rantaroleksia. Väitän, että kovin moni ei huomaa eroa näiden kahden välillä. Mutta kaikille kelloautisteille suosittelen tietysti, että mieluummin ostaa sen oikein. Onhan siinä nyt omanlaistansa fiilistä. Mutta ihan huikeata, jos jaksoitte katsoa tämän videon, vaikka ei tämä nyt musahommiin mitenkään liittynytkään. Mä koitan vähän niin kuin herättää tätä mun YouTube-kanavaa nyt henkiin tässä. Tosi vähän tullut postattua tänne mitään. Niin pistäkäähän tuohon kommenttia ja likeä ja no, jos ette ole tilannut kanavaa, niin tilatkaa kanava, kiitos. Niin toivottavasti tämä mun YouTube-geimi lähtee nyt tästä kanssa sitten jossakin kohti nousuun. Ja pistäkää jotain kommentteja, mitä videoita te haluatte jatkossa nähdä. Aion postata myös, ei pelkästään musaan liittyviä juttuja, vaan kaikkea muuta hauskaa. Niin ei muuta kuin tsekit. Hei hei!